periaatteessa joo, mutta kaikki tulee lihaksista. Lihaksista tulee, kun sä otat tosta lusikan ja se syö. Lihaksista tulee, kun sä kävelet tohon, kävelet tohon, kävelet tohon. Tiedätkö, mistä tulee ammattilaispainijan liikaa? Ne tulee kanssa siitä syömisestä. Valmistautuu. Miljoonia toista. Abdulla Kusto, Toivo Mikkonen. Tää on se teet niitä. Tää on vähän niinku automaattinen kone, joka tekee. Elikkä ei nyt tarvii tehdä pahastua siihen, että ei voi. Nyt me haetaan sen lämmin. Oikeita asennetta. Voittaja Muhammed Ivoer, Helsingin painimme Takamäki.